Oletko huolissasi lapsesi kehityksestä, oppimisesta tai mielialasta? Jos tilanteeseen ei tunnu löytyvän omin keinoin ratkaisua, me Fokuksessa voimme auttaa. Fokus on tutkimuskuntoutus- ja terapiakeskus Helsingissä. Meille voi tulla monenikäiset, pikkulapsista ihan nuoriin aikuisiin saakka. Meillä Fokuksessa on vankka osaaminen neurokirjosta. Sillä tarkoitetaan oppimisen, ajattelun ja vuorovaikutuksen erilaisuutta. Neurokirjoon kuuluu vaikkapa ADHD, autismin kirjo, lukivaikeus, tunteiden hallinnan ja säätelyn vaikeudet sekä aistien herkkyys. Tarjoamme pienille asiakkaille puheterapeutin kielen kehityksen arvioita, psykologin tutkimuksia ja syömisarvioita, jos lapsi esimerkiksi kieltäytyy syömästä tai syö valikoivasti. Kouluikäisten kohdalla meiltä löytyy apua, jos lukeminen, kirjoittaminen tai matikka ei suju, tai jos keskittyminen on vaikeaa tai kavereiden kanssa on pulmia. Meiltä löytyy erilaisia kuntoutus- ja terapiamuotoja, jos nuoren koulunkäynti on uuvuttavaa tai nuorta masentaa ja ahdistaa. På Fokus har vi också ett svenskt team som betjänar dig och din familj. I vårt team ingår en neuropsykolog, en familjeterapeut, en ergoterapeut, nepsycoacher och speciallärare. Också vår barnneurolog talar svenska. Voit aloittaa hoitosi lääkärin vastaanotolla tai tulla meille ilman lähetettä. Jos et tiedä millaista apua tarvitset, varaa ensikäynti. Tveka inte att ta kontakt och boka tid för ett första besök. Du behöver ingen diagnos för att besöka oss. Jokainen ihminen on yksilö, moninainen ja ihan omanlainen. Tarvittaessa eri alojen asiantuntijamme toimivat positiivisessa yhteistyössä perheesi tueksi. Lämpimästi tervetuloa Fokukseen. Me olemme täällä teidän